pois moni kallis mennyt on. Sä kauan tunsi kaipion, mut korvas aika minkä ei sydäntä äidin konsaan ei. Mut korvas aika minkä ei sydäntä äidin konsaan ei. No niin, huuliharppu, päijätme huuliharpistit kiittää tästä mukavasta soittopäivästä. Ja tosiaan huomenna on äitien päivä ja toivotamme kaikille ihan kumartamalla tässä hyvää äitien päivää. Ja muistakaahan miehet, jotta keitätte ainakin kahvit aamulla sitten naisille. No niin. Kiitoksia paljon. Song.
Petteri Makkara, kiitoksia kun jaksatte kannustaa nuoria soittajia. Yhteiskuvaa!
Köydenveto onnistuu ja olihan siellä varmaan se 100 miestä ja naista. Lähde ja Hollolan isänä, kutisopitajien isänä tänne viereen. Yhtä kertaa. Joo, no niin. Valmetti ja reki tänne lavan edustalle. Nyt tänne hei. Ja vielä tällaiset virallisen protokollan mukaiset yhteiskuvat. Ja sen jälkeen tanhut jatkuu. Kiitoksia kaikille. Nyt se on todistettu, että nyt vedetään tästä ja täällä maakunnassa kaikki yhtä köyttää. Ja tästä tulee Pytoille ja Jarille pieni pätkä köyttä mukaan. Halukkaille muillekin. Ja tässä nyt lyhyenä simultaanitulkauksena kylähuollon lehtisen Seppo siellä kertoi lähimille, jotka varmasti kuulivatkin, että nyt vedettiin yhtä köyttä ja tässä sitten osoituksena se, että tästä lähtien tässä maakunnassa vedetään aina yhtä köyttä, ei köysiä eri suuntaan, vaan tästä lähtien vedetään yhtä köyttä ja tästä myös muistona ja merkkinä jokainen osallistuja saa oman pätkänsä köyttä. Sitä meinaa varmaan riittääkin, kun sitä tuo 100 metriä on, niin siitä varmaan riittää. Pienet siipaleet, mutta sen verran jämärää tuo köysi, että sitä nyt ei ihan pikkuun moralla tuossa kilsalla. Tässä on Jarille, kato! Ja ensimmäisen pätkän otti siellä maakuntajohtaja Jari Parkkonen. Se on, kato, peräkamarin stailaukseen! Tässä on hukkaan. No. Äkkiähän mä en tiedä, mitä ottaa, kun se lähtee. Mutta näin saatiin yhtä köyttä vedettyä tässäkin maakunnassa. Ja onhan täällä vedetty yhtä köyttä ennenkin monissa asioissa. Ei tämä ole uusi juttu, mutta tästä eteenpäin nyt sitten varsinkin kaikissa asioissa vedetään yhtä köyttä. Kohta vedämme yhtä köyttä lisää väkeä tänne lavalle. Vuorossa nimittäin on näillä näppäimillä huoneen ylän palkitseminen. Ja tänne päin. Tänne kanssani lavalle palkitsijat. Moro moro. Markkos Jari, kun hän sieltä pääsee valmetin kyylistä. Tästä voi mikin juhlallisesti siirtyä asioissa eteenpäin. Vuorossa nyt siis vuoden kylän palkitseminen. Ja lavalla pitäisi olla täällä Markkosen Jari, maakuntajohtaja. Päijät-Hämeen kylätärryyn puheenjohtaja Tiina Malm, Porimattilan osuuspankin edustaja Jarmo Syrjäläinen sekä viime vuoden voittajakylän edustaja. Siirrymme asiassa eteenpäin ja palkitsemme vuoden kylän, joka tänä vuonna on, niin kuin lukutaitoisetkin varmaan huomaa, tuosta markkinaohjelmasta on Porimattilan Luhtikylä. Tervetuloa lavalle myös Luhtikylä ja raikuvat aplodit! Kiitoksia ja hyvää huomenta ja tervetuloa tänne lupaavaan kevätsäättä osoittavalle Lahden satamalle. Hienosti ihmisiä paikalla. Tästä on tullut vuosien saatossa erittäin hyvä ja hieno tapahtuma. Ja täytyy todeta, että itsekin käyn äitien kanssa lahjat täältä samalla reissulla hakemassa. Ja sen verran vielä täytyy todeta Lehtisen Sepolle ja muulle joukolle, joka veti, että se oli hyvä symbolinen ere ja täytyy myöntää, että en painanut jarrua kuin muutamaan otteeseen. Että se alkoi kulkea sen verran hyvin, että vähän piti virkamiehen olla jarruna, ettei mennä kurvissa pitkälle. Mutta mennään itse asiaan, eli vuoden kylän palkitseminen. Niin kuin on todettu, niin kylähän on nyt jo julkisuudessa ilmoitettu, mutta tämä on hirvittään tärkeä asia, että niin pysähtyy aina vähäksi aikaa paikalleen ja niin todetaan ihan ääneen, että monet sellaiset isot megatrendit, mitä puhutaan lehdistössä ja julkisuudessa, että tulee kaupungillistumista tai ihmiset muuttaa maalta pois, niin yhä suuremmalla osalla ihmisestä niin on ihan selkeä valinta asua jossain muussa kuin kerrostalo 2, jossa missä asumisessa ei mitään pahaa, mutta halutaan rauhallista, hyvää ympäristöä, halutaan sitoutua yhteisöön, halutaan tehdä yhdessä hyviä asioita ja sen takia me Päijät-Hämeen liittona ja Päijät-Hämeen kylinä ollaan haluttu huomioida näitä hyviä käytäntöjä, joita meidän alueella on. Ja palkittavahan Luhtikylä on Länsi-Orimattilasta sinänsä pieni tiivis kylä, mutta se on tehnyt hyvin paljon erilaisia tapahtumia niin hiihtokisoista useisiin kesätapahtumiin. Ja siellä oikeastaan paikallinen Nuorella talo ja Nuorella ry on ollut aktiivinen toimija ja
oikeastaan tällä huomioimisella me halutaan kannustaa heitä jatkamaan tätä hyvää työtä. Toivottavasti he saavat vireää toimintaa ja lisää vireitä asukkaita. Ja toisaalta me halutaan aina juoksuttaa muita kyliä, että ne kehittävät myös omaa toimintaansa ja ehkä heidän hyvät käytännöt sitä palkitaan ensi vuonna tällä lavalla. Haluuko Tiina sanoa tässä mitään vai laitaanko palkintojakoon? No niin, onnittelemme myöskin, mutta lähdetään siihen palkintojen jakoon. Ja maakuntajohtaja saa aloittaa tällä huikean hienolla Vellamo-viirillä. Ei ollut Suomen lippu, vaan Vellamo-viiri. Luhtikylä on tätä nuorta naisväkeä tässä. Tämä on huikea kylä, siellä on nuoret naiset vetää tätä aika pitkälti, ei ole silleen päässyt vielä pakottumaan. Ei kuulu! Ei kuulu! Joo, kovempaa pitää puhua, pienen ääni. Sitten meillä on yhteistyökumppanina Hämeenmaa, ja Hämeenmaalta tulee sitten lahjakortit. Ja sitten Hämeenvuoden kylä antaa kunniataulun ja kukkaset. Siirrän puheenvuoron sitten tähän osuvalille. Ja Orimattilan osuuspankki onnittelee myös Luhtikylää ja antaa sekin ja kukkaset. Kiitos. Annetaan oikein raikuvat aplodit Orimattilan Luhtikylälle. He ovat voittonsa ansainneet. Eikä tarvitse täältä kylämarkkinoilta tyhjin käsin lähteä. Palkinnoksi vuoden kylä 2017 saa kiertopalkinnon lisäksi myös Läjäpäin kukkia. Orimattilan osuuspankilta sekä Päijät-Hämeen kyliltä tuli lahjastipendit, S-ryhmän lahjakorttia, joka tarjoaa Hämeenmaa ja Päijät-Hämeen liitto vielä palkitsee voittajakylän maakuntaviirillä. Joten paljon onnea! Orimattilan Luhtikylä, teistä kuullaan varmasti jatkossakin, ja olisiko nyt sitten tällaiset juhlasanan hetket? Viime vuoden kylä tulee kertomaan sitten ja jatkamaan tätä perinnettä ja laittamaan kiertopalkinnon eteenpäin. Luovutan tämän viirin, joka nyt on kiertänyt täällä Päijät-Hämeen kylissä. Ja siellä on Padasjoelta Kirkonkylän kyläyhdistys ja me olemme siellä sitten viime vuoden kylä. Ja nyt tämä siirtyy sitten Luhtikylälle. Siellä on nimikoituna teidän nimenne nyt sitten. Meidän nimenne oli aika pitkä viime vuonna Kellosalmi 7 Viirumailla. Nyt se on Luhtikylä. Niin se oli meille helppo tehtävä nyt sitten. Olkaa hyvä. Ja Ville haluaa sanoa tässä muutama sana. Ville pitää kuulemma puhua, mutta luovuttaa. Ville ei nyt puhu sen enempää kuin onnittelee näin niin kuin Padasjoki Kellosalmen Virmaalan puolesta. Eli nyt viiri siirtyy tuolta Päijät-Hämeen pohjoisosasta sitten tänne, eli onnea. Mitä Luhtikylä? Onnea minunkin puolesta. Minä kuulun sinne Kellosalmen Seikkeliin Virmaalan kyläyhdistykseen. Ja mikrofoni on auki, jos Luhtikylältä halutaan sanoa jotkut sanat näin voiton hetkellä, mutta täysin ymmärrettävää on, jos on sanaton tietysti tällaisena voiton hetkenä, mutta jos haluaa lisää kuulla Luhtikylästä ja tästä voittokylästä, niin Luhtikylän oma piste on tuossa ihan lavan vieressä, punainen katto, siinä lukee Luhtikylän nuorella ry, niin siellä voi käydä tutustumassa Luhtikylään lisää, mutta haluavatko luhtikyläläiset sanoa jotain? Mä haluan sanoa ison kiitoksen kaikille, ihan kaikille. Kaikille, ketkä on meidän toiminnassa mukana tekemässä tätä, koska yksin ei tällaista saa millään aikaiseksi. Siinä tarvitaan paljon ihmisiä mukaan, niin kiitos kaikille. Mitä tällainen voitto teille merkitsee? Millä tavalla uskot, että se rakentaa teidän kylän eteenpäin? No kannustaa tietenkin jatkamaan toimintaa ja kehittämään lisää ja keksimään kaikkea uutta. Ja ilmeisesti ihan vireä kylä, kun tämmöisiä nuoriakin kyläläisiä löytyy sylin täydeltä. Ei muuta kuin paljon onnea Orimattilan Luhtikylä. Annetaan vielä kerran oikein raikuvat aplodit. Kiitoksia palkitsijat. Ja kaikille muillekin oikein mukavaa markkinapäivää. Markkinahumu jatkuu. Ja nyt olisi kyllä, eikö olisi semmoiseen rumputremolon paikka kyllä? Taasen.
Odota ihan pieni hetki. Täällä on nimittäin vielä yhdet kuulumiset kerrottavana Luhtikylälle. Mä olen entinen Luhtikylän tyttö ja haluan kertoa vuodesta 1952, kun nuorisoseura täytti 50 vuotta. Niin silloin järjestettiin ja korjattiin seurataloa ja tehtiin paljon remonttia ja oli juhla siellä. Ja mulla on täällä muutama valokuva. Tehtiin nuorisoseuran talolle pahvista näyttämän yläpuolelle nuorisoseuran merkki ja tulen liekki. Ja ne oli vuosikymmeniä siellä, missä oli. Ja nyt nämä uudet luhtikyläläiset ovat tehneet suuren remontin siellä nuorisoseuran talossa. Ja mä haluan kiittää siitä, että nyt on nuorisoseuran merkki oikein päin. Se oli 65 vuotta sitten, kun se merkki pantiin sinne seinälle, niin nyt se on käännetty oikein päin. Ja mä haluan antaa tässä teille 4 valokuvaa niistä 52 vuonna pidetystä juhlista, missä näkyy sen nurin päin oleva merkki. Kiitoksia ihanasta työstä. Ja näille kuville varmaan löytyy sitten oma paikkansa sieltä nuorisoseuran talon seinältä. Mutta joo, kiitoksia. Olette vapaita poistumaan. Teidät varmaan tavoittaa ainakin osan tuolta Luhtikylän teltasta. Siellä voi käydä juttelemassa luhtikyläläisten kanssa ja kysymässä, että mistä tuollainen kylän hyvä meininki oikein koostuu. Nyt se rumput remolo. Se oli hieno. Sillekin pienet. Ja meillä kylämarkkinameiningit jatkuu. Olkaa hyvä ja kierrelkää, nauttikaa, tutustukaa kyliin, tutustukaa ihmisiin. Täällä on yli 70 markkinamyyjää ympäri tätä aluetta. Tää on oman kylän kuulumisia. Kertomaan, mitä kylällä puhutaan, mitä siellä tapahtuu, mitä tekee sitä omasta kylästä, niin vaan mainion. Kyllä siinä oli tiukka kurvi oikein. Vähän piti jarrua painaa, mutta hyviä kylmiä. Markkinameiningistä. Olkaa hyvä, Juha Poussu ja Pöyryn perheorkesteri. Kiitoksia, Vihtori. No niin, ja nyt aamulla oli vähän pakkasta, mutta nythän se ei haittaa pakkaneen, mutta toiseksi nyt on vähän lämpiämpi, niin vartalohan vähän norjempi. Se olikin kenkärokki. Sitten vaan rokkaamaan ja ikärakenne on tosta oliko se 3 vuodesta 103 vuoteen. Siihen arvokkaan kaikille. Kumisapas kurasälä paras on. Huopatossu pakkasella vetalaton. Kiiltonankan kenkä silloin käytetään. Kun kaveriten synttäreitä vietetään. Laita kenkä jalkaan. Kenkärokki alkaa, joo. Thank you.
Thank you.